Terve arvoisat lylleröt. Ja neiti, haluaako joku kuntoilla vähän? Ja silloin liikkuu. Ettei hän vaan käskenyt sua häipymään eikä pysymään poissa, kunnes vesisuodatin on putsattu. Kuule, ehkä täällä on joku italialainen ravintola. Onko meillä myyrä sisällä? Bentleyn mukaan sulla saattaisi olla kopio S-lentokaaviosta. Mitä sanot? Herra, minä lupaan parantaa. Herra! Päätäisit joo. Veljet, päälle pois. Oikeasti. Tulkoon valoon. En ehkä ole oikea poliisi, mutta minulla on tunteet ja sinä loukaasit niitä. Odot! Mikä on haudan salasana? Kyllä, minun virheeni. Hei! Mikä on keskiön salasana? Anteeksi, olen huolellinen. No niin, Sly. Kopla on koossa ja valmiina auttamaan sut siihen holviin. Loppuoperaation ajan koodinimesi on Pallo. Uskomatonta, että se onnistui! Sulla on surkein kuulevan italialainen aksentti, ei millään pahalla! Riittää jo se kastike! Keskity nyt! Me ollaan töissä! Pahiksia kaikkialla! Kuolema vaanii meitä! No mutta kiitos! Se tuntui minustakin hyvältä! Äitisi oli säälittävä pommikone, jota olisi voinut kutsua vaikka ilmojen Titaniciksi! Eipä kestä etsiä. Me kaikki tarvitsemme rauhaa. Älä viitsi, mä etsin henkistä puoltani. No, se on pitkä ja mahtava tarina. Onko sulla purkkaa? Sinä ja mikä armeija-idiootti? Hiljaa, Zhao! Mä tuhosin temppelisi ja murskaan naamasi kostoksi asioihimme sekaantumisesta. Enkö? Varo, Bentley! Aarrearkku tulossa! Toivotan mitä lämpimimmin tervetulleeksi teidät! Arvoisat taivastoverini, tervetuloa tämän vuoden S-kilpailuun! Tiimejä on saapunut ympäri maailman. Kanadasta, Belgiasta, Ecuadorista, Islannista, Koreasta ja muualtakin. Mikä röyhkeys! Temppelin lohikäärme, minä kutsun sinua kivestä lihaksi. Auta Zaon sukua tänä hädän hetkenä. Haha! Zaon suku hallitsee tätä paikkaa. Kuuntele, Sly Cooper. Sukuperäni voittaa omasi joka suhteessa. Sinä näytät paremmalta pimeässä, Petroviv. Oikeasti olet roman mies. Minä näen! Minne? Hän meni! Kovaa puhetta, poju, mutta sä et kunnioita meitä. Meidät tunnetaan kaikkialla juomataidoistamme, ja tämä sattuu olemaan limonaadipaari. Ei tippa tapa! Pohjanmaan kautta! Kuten tiimi Kanada vei Ecuadorin laskuvarjot. Hei! Mikä on temppelin salasana? Päivä, aurinko, päivä, kuu. Anteeksi, olen huolellinen. Hei! Varas! Sly Cooper, olisi pitänyt arvata, että tulisit. Napatkaa hänet! On sinulla otsaa ilmaantua minun yksikkööni. No, vietetään vähän laatuaikaa yhdessä kuulusteluhuoneessani. Tämä Laffy on ajan tasalla. Hän taisi nähdä levyn ja nosti linnakkeen kaikki laskusillat. Sisään ei pääse. Pelkkä kenttäagentti. Kuulostat mustasukkaiselta. Osaat muita asioita. Sly ei osaa virittää satelliittia tai kirjoittaa C-koodia. Voi isä, sinä pelastit minut kenraali Zhaolta. En osannut edes unelmoida tästä. Mary. Sen nimi on tahra housuissani, veli. Cooper, on sinulla otsaa tulla tänne. Etsitkö sinä moreita? Pahoittelen, mutta mieluummin ilmiannan sinut vartija, politsia! Minä olen iso mies, suuri kostaja ja rakastaja. Tajusitko? Minä määrään nyt tahdin, sinä tanssit pillini mukaan. Älä hei viitsi, olen muodin supertähti. En ikinä mistään syystä pue päälleni polyesteripukua. Vankilassakin on paremmin. Sitten olisin työtön ja sinä taas ilman lentokaaviota. Siitä vaan, kerro kaikille. Päätyisitpä ainakin häviäjien kastiin. Puhuuko näitä minulle? Tyttöystävä kelpaisi kyllä. Seis! Mikä on Octavion talon salasana? Okei. Mitä? Onko siellä apinoita?
Niitä on kaikkialla. Ryökäleet lähestyvät. Pysy hereillä. Pysy valpana, Ned. Pysy valpana. Niin terävänä kuin kirves, kuin neula, kuin asta, kuin... mä tiedä. Pakko olla varuillaan, varuillaan. Mä tiesin sen. Totta se on. Timin kätyri tuli kostamaan. Seis! Mikä on ristiluiden salasana? Vai uutta verta? Ahoi hoi. Mikä on pääkallon salasana? Vai uutta verta? Sly Cooper! Mieheni naappasivat kuvat, jotka sä yritit toimittaa Kytille. Hyvä yritys, mutta täysin turha. Oliko tuo kovinta puhettasi? Säälittävää! Nuoruudessani kovistelijaamme saivat ihmiset laskemaan alleen pelkällä katseella. Voi, tiedän kaiken sinusta ja pikkukoplastasi. Et ole mitään ilman tämän älykön aivoja, joten ajattelin lusikoida ne ulos ja lannoittaa niillä tomaattejani. Aarre. Jaa, mutta siitä asiasta en suutani avaa sun kaltaisten kanssa. Häivy näkymistäni, maakrapu! Mä puhun kultakolikoista vaan mun toverin riidanhaastaja Timin kanssa. Naama kiinni, torakka, tai tukin sen miekallani. Kitarissa sinä ainakin kärsii. Mä sanon kautta ukkosen pauhun, että se levy taivaalla oli vasta alkua. Ei niin, jokaisella on oikeus mielipiteeseen. Mutta mä en halua kuulla sitä, aliperämies Jones! Mitä? Miten meni? Näen varmasti unta. Missä? Mitä? Mitä vaimollesi kuuluu, Richard? Entä pojallesi? Hänen nimensä Mike. Sääli, että et näe heitä enää koskaan. Pelkään, että myrkytin juomasi. Pahoittele, Richards, mutta en siedä epäonnistumista. Sinun olisi pitänyt vaihtaa turvakoodi 123 asennettuasi uuden järjestelmän. Sinä näemmä kannat pahamaineisen Cooperin varasklaanin keppiä. Tulitko hakemaan kostoa? Varastamaan varkaiden käsikirjan? Miksi sinua liikuttaisi, vaikka hautaisin kyläpahasia lumen alle? Olet varas niin kuin minä. Röyhkeä lapsi, saat maksaa tottelemattomuudestasi. Silti, kunnioittaaksesi syntyperiäsi, lähetän sinut tuomioosi kauniilla, uudella ilotulitetekniikallani. Liekkifula. Tänä vuonna me räiskimme teidät täyteen reikiä. Häivy ääliö. Paroni antoi minulle läksytyksen hallissanne tapahtuneen kohtauksen jälkeen. Minä tuhoaisin koko koplanne yhdellä kädellä, jos pysyisitte paikoillanne. Katson näitä käsiä. Olen voittamaton! Kukaan ei puhu noin äidistäni. Ei kukaan! Okei, pikkuhäirikkö. Joudun ilmeisesti repimään sinut pieneksi silpuksi. Keskustori! 5 minuuttia! Älä myöhästy! Niin, tunnet koodin. Mutta miksi minua kutsutaan? On vain yksi Tony B. firmassa ja olen kuuluisa perheessä. Minut tunnetaan Roomassa. Olen kuin Rooman järjestäytyneen rikollisuuden pormestari. Etkö muka kuullut lempinimeäni siellä? Sinä siellä! Imurihuoneen salasana. Okei. Ei sinä, mikä oli viime yön salasana. Jep. Jatka vaan! Hyvin menee! Keppis! Tai kuin Islanti sahasi laskutelineet Korean lentokoneesta. Ilmalaivat, tulkaa sijaintiini ja tuhotkaa Cooperin kone. Ja lähettäkää varakone. Selvä, paroni. Yksiköt matkallaan. Pahoittelen, mutta joudut nyt taistelemaan reilusti.